Oho. No niin. No terve. Edellisestä saunavideosta onkin nyt vierähtänyt jo sen verran aikaa, että ajattelin, että nyt pyöräytetään saunavideo tähän väliin. Välillä on nimittäin tullut ihan palautettakin, että teen niitä saunavideoita, saunahöpöttelyvideoita, että niitä oli ihan mukava katsella ja kuunnella. Niin mä ajattelin, että tosiaan nyt voisi olla vaikka vähän aihettakin, niin saunan rampsautetaan. Joo, mä ajattelin, kun viime kesänä nyt aika vähin jäi nuo tubettamiset ja kuvailut kesän ajalta. Tarkoitus tietenkin oli, että kuvaillaan nyt ihan reilusti ja näin, mutta se on aina sitten se todellisuus, kun se on vähän erilaista, mutta lähdetään nyt vaikka siitä, että sehän taas meni niin kuin yleensäkin marjanviljelijöillä menee, että alkaa kevätaurinko silloin kevät-talvella vähän pilikottaa, niin ai että kun ne energiat ja sitten on semmoset fiilikset, että nyt sitä muuten ensi kesänä tehdään taas maalimaa valmiiksi. Eikä siinä mitään, se on ihan hyvä. Minun mielestä semmonen pitää ollakin periaatteessa semmonen energia, niin sillä on hyvä lähteä kessää painamaan sitten. Mut joo, sitten oikeastaan se nyt siinä keväällä sitten tehtiin viimeinen niitti tai päätös, että laitetaan nyt kuitenkin vielä sitä mansikkaa pikkusen, että ei nyt ihan pääse kokonaan loppumaan, kun meillä oli nämä kuitenkin alat sen verran vanhoja tuossa ja että niitä olisi pitänyt käydä jo purkamaan pois, ja jos tänä kesänä ei olisi istutettu, niin nyt niin kuin kyllä tulevalle ensi vuodelle niin ei olisi kyllä ollut enää sitten oikeasti mitään mansikkaa enää meillä jäljellä, niin tilattiin sitten vähän taimia ja se nyt oli ehkä semmonen niinku suurin projekti, isoin muutos, mitä nyt sitten oli. Vesimelonihommaa tietenkin päätettiin kokeilla kanssa tälle kesälle. Se edelliskesän yritys meni sen verran vihkoon, että silloinhan ne niinku me istutettiin sinne peltoon, mutta nehän kylmi heti alkuun kaikki, kun eihän me älytty, että ne tosiaan niin kylmässä tai niin lämpimässä kylmettyy ne vesimelonin taimet jo, niin niille kävi huonosti, mutta tänä kesänä meni sitten eri tavalla. Aloittaa nyt siitä vesimelonista, eli silloin olisiko ollut maalis-huhtikuuta, kun laitettiin täällä sisällä ensimmäisiä siemeniä, vesimelonisiemeniä itämään ja pettiin tuvilla niitä ja kasvateltiin ja sitten siirrettiin ne jossain vaiheessa, olisiko se ollut huhti-toukokuu vaihetta niin kasvihuoneeseen ja siellä niitä kasvateltiin. Muistaakseni toukokuun alussa laitettiin vielä kasvihuoneessa sitten lisää. Ajateltiin, että kokeilla, vaikka periaatteessa sanotaan, että vesimeloni pitäisi jo olla silloin oikeasti huhtikuussa viimeistään laitettu, mutta toukokuun alussa pistettiin ja kasvihuoneessa vesimelonisiemeniä itämään ja ne lähti siellä ihan hyvin itämään. Ja ei siinä mitään, vähän pienempiä taimia oli sit vaan mitä sinne peltoon istutettiin. Ja istutettiin se yksi penkki tosiaan silloin, mutta sehän meni se oli kesäkuun ihan viimeinen päivä kun niitä istutettiin, mutta se kesäkuu oli niin todella kylmä. Yöt oli niin kylmiä, että ei niitä olisi niinku pystynyt ulos vielä peltoon istuttamaan oikein. Ne olisi varmaan kylmettynyt ne taimet. Pelättiin sitä, että käy samalla tavalla kuin viime vuonna ja näin, mutta eipä siinä. Ne saatiin sinne maahan. Sit mansikkahommaa, sama juttu. Taimia tuli ja niitähän sitten innokkaana silloin toukokuussa istuteltiin ja no vähän tommosia pienempiä taimiahan me tilasin, oli edullisempia ja ajattelin, että jos nyt vielä kokeillaan, niin lähdetään tälleen hyvin pienellä riskillä ja pienellä budjetilla nyt rakentamaan tätä, kun kuitenkaan niinku
ehkä se ihan maan perustaminenkaan nyt ei ihan niin kuin täysin optimaalinen ollut, että siihen olisi kuitenkin voinut vielä rikkojen torjuntaan panostaa tämän kesän, mutta se on nyt mitä on. Sen takia ajattelin, että ei ihan kalleimpia taimia, niin jos sitten rikat vähän valtaakin siinä, niin mutta kyllä sieltä nyt joka tapauksessa jotain tulee. Sehän yllätti, että se lähti hyvin ne taimet kasvamaan. Ja että ne tuotti tänä kesänä jopa marjaa, koska ne oli niitä ihan A-taimia, joista ei ollut oikeastaan minkäänlaista odotusta, että niistä olisi pitänyt vielä sattua tänä kesänä juurikaan tulla. Oli vähän silleen odotus sitten, kun näytti, että nyt rupeaa tulemaan kukkaa, että voisi saada enemmänkin ja raakiletta. Ensimmäiset marjat oli ihan hyvän kokoista, jopa isoakin. Niitä saatiin kerättyä ja siinä vähän myytyynkin. Sitten mä ajattelin, no tästähän taitaa tulla ihan myyntimarjaa, mutta ei ne sitten kuitenkaan jaksanut ne niin kuin seuraavat marjat, ne loput kun ne alkoi tulla, niin ne ei jaksanut enää kasvaa kokkoon. Eli varmastikin totta kai oli kuuma ja kuiva se heinäkuu, mutta suurin syy on varmasti se, että ne taimet oli niin pieniä, juuri oli niin pieni niissä, että sitten se ei kerennyt kasvattaa sitä juuristoa silleen, että se olisi jaksanut ottaa riittävästi vettä ja ravinteita siihen marjan kasvuun sitten, niin ne oli ne loppumarjat sitten aika pientä, et ei niistä enää kyllä myyntimarjaa saanut. No sit oli se jahkailu ja pähkäily vähän siinä, että otetaanko työntekijöitä nyt meille. Ja me nyt sitten ajattelin, että no ehkä me värjäillään ilman. Mutta tosiaan siinä vaiheessa kun näytti, että se uuskin mansikka-ala, että se alkaa kuitenkin työntämään vähän marjaa, niin sitten me ajattelin, että pitäisiköhän nyt jos saataisiin niin ottaa jokunen työntekijä. Laittaa pari siihen poimimaan niin, ja samalla voi vähän kitkemistä tehdä ja jos se musta herukka kypsyy, niin sitten voivat jatkaa sen poiminnalla. Mutta niin vanhat alat oli oikeastaan suunniteltu, ne on sen verran jo heikompaa, että ne jätetään täysin itse poimijoiden varaan. Ihan kivasti kävikin itse poimijoita, että kiitos vaan kaikille, ketkä kävitte poimimassa mansikkaa ja myöskin mustaherukkaa. No sit me ollaan ihan niinku, olisiko ehkä viikosissa, kun kävin miettimään sitä asiaa, niin joku ukrainalainen nainen laittoi viestiä, että he on me en siis ollut ilmoitellut missään eikä mitään. Mut somessa ilmeisesti törmäsi, että Kesälahdella on marjatila mulla. Niin laittoivat viestiä, että oliko ne Turussa ollut ja sanoi siellä on satoa mädäntynyt pelto. Ja no niin, kamera kuumeni, otetaan kameran vaihto tähän väliin. Missäs mä olin menossa? Niin, ne pari ukrainalaista naista tosiaan Turusta olivat tullut Kesälahdelle ja tarjoutuivat hyvin voimakkaasti töihin ja ota heidät ja melkein anelivat, että ota töihin ja näin. Mä ajattelin, no tässä nyt voisi olla tietysti sit mahdollisuus. Mä sanoin niille, että no kun ne kysyivät, että milloin olisi töitä ja milloin alkaa, mä sanoin, no ehkä noin parin viikon päästä, että minun pitää nämä vakuutukset laittaa ja työterveyshuolto voimaan, kun mä olin ne katkaissut, kun viime vuonna ei ollut tosiaan enää palkattuja työntekijöitä, niin sitten ei siinä mitään, no hyötulloa ja sitten kerkesin itse asiassa järjestää jo työterveyshuollon ja näin, niin sitten ne laittoi viestiä, että no mikä se on palkka? No niin, mikä se on palkka? Minä sanoin, no ihan se Tessin mukainen palkka, että me maksan. Niin sitten, maksat siihen virallisesti vai pimmessä? Minä sanoin, no virallisesti tietenkin. Sano, sit he haluaa niinku 3 tonnia per nenää sitä palkkaa, että pimmeesti jos otat töihin, niin sit he voi tehdä halvemmallakin, kun ei tuet palaa, mutta sitten virallisesti niin heiltä menee tuet, niin kuulemma niin sitten se on 3 tonnia kuussa, niin sitten ne sanoo, että no eiköhän tää ollut sitten tässä, että ei varmaan tarvi meidän enää jatkaa näitä keskusteluja eikä valitettavasti ole teille töitä tarjota kyllä tuohon hintaan. Se jäi sit siihen ja no kun ei ihan semmoista pakottavaa tarvetta ollut kuitenkaan sille työvoimalle, minä ajattelin, että jos tänä kesänä olisi joutunut palkkaamaan, niin se olisi varmaan mennyt vähän silleen plus miinus nollana, kun se mansikka kuitenkaan ei vielä hirmusta
satto olisi antanut, että oishan siinä kuitenkin sitten ollut sitä kitkemishommaa ja muuta tämmöistä huoltotyötä sitten ehkä herukkaa, ja oiskin ollut herukkaa poimittavana, että sitä jos olisi sitten saanut kaupan, niin sillä olisi sitten niitä palkkakustannuksia pystynyt kattamaan, mutta me ajattelin, että no ei tässä nyt suurta vahinkoa tänä kesänä tuu, että tähän hätään nyt ei käy enää kettä tähän ehtimään, ja vedettiin sitten omilla porukoilla tässä tämä kesä. Toki se tietenkin sitten tuli vastaan aika hyvin, että ihan sitä nyt ei kaikkea kerkeä tehdä, eikä sitä mualimmoa valmiiksi, että jotakin joutuu aina vähän jättämään sitten huonommalle hoijolle. Siinä kun vielä on ne mehiläisetkin, jotka kuitenkin jonkun verran työllistää ja marjahomman lisäksi ja kaikenlaista muuta pientä, ainahan siellä mökeilläkin on jotain laittamista ja ruohoajoa ja kaikkea tämmöistä, niin sanotaan, että kyllä siinä ihan silleen ähvääriä riitti. Ähvääriä ja käpsämistä tosiaan riitti. Vähän silleen sitten ehkä jopa semmoseen, en mä nyt sano uupumukseen, mutta kyllähän se tietysti tietyllä tavalla uuvuttaakin sit sellainen siinä vaiheessa, kun alkaa huomata, että no eihän näitä nyt kerkeä tehdä. Ja sanotaan, että jos käy tunteja laskemaan, niin varmasti vähän paremmin vielä voisi suoriutua, mutta kaikilla on ne rajalliset voimavaransa ja energiavaransa, mitä sitten pystyy käyttämään, joo, mentiin sitten se tää kesä miten mentiin. Sen takia vähän jäi nämä tupetushommatkin aina tässä vähemmälle. No joo, mut näin. Sitten oikeastaan silloin viime talvena aloitin siinä vähän seurustella uuden vaihteen jälkeen ja näin. Ja sitten siinä vielä samalla kesärytäköissä kaikissa, kun yrität parisuhdettakin pitää yllä ja jotenkin, niin kyllähän se toki veronsa vaatii ja vihkohan se sitten se homma lopulta meni. Ei siis mitään draamaa siinä, mutta kyllähän se tietenkin vaatii, että varmaan tänne jos haluaa sulautua ja täällä meikäläisen kanssa pärjätä, niin pikkusen pitää jollain tavalla pikkusen sekopää tai hullu olla, mutta ei siinä Minna oli todella hyvä tyyppi, että ei siinä ja meillä on ihan hyvät välit, mutta varmaan vähän niin kuin elämäntilanteet vaan niin erilaiset, että todettiin, että on vähän ehkä haasteellista kuitenkaan näitä sitten sovittaa nyt yhteen ja saada tässä toimimaan. Niin totta kai semmonenkin sitten siinä vielä vaatii veronsa, kun yrittää saada niitäkin hommia toimimaan. Eikä siinä siis Minnasta oli todella paljon appuja näin. Ei siinä mitään, mutta ehkä se niin tosiaan niin semmonen henkinen kuorma ja sitten varmaan siinä vaiheessa kun tajuu, että no ei vitsi, kyllä tää nyt alkaa aika haasteelliseksi mennä, niin kyllä se sitten alkaa kuormittamaan, mutta oli siis todella silleen mukava, että sai semmosen fiksun ihmisen kanssa, jonka kanssa pystyi kuitenkin keskustella asioista ja ihan niin kuin järkevästi, niin tultiin sitten siihen lopputulokseen, että ehkä nyt ei tässä vaiheessa ainakaan nyt yritetä jatkaa sitten sitä suhdetta. Niin. Nyt on oikeastaan nyt tässä sitten tää loppukesä mennyt ja kääntynyt syksyyn ja niin ei tässä sille ehkä nyt vähän rennommin mielin. Tietyllä tavalla minulla on monesti ollut syksyllä semmonen hyvinkin voimakas uupumus ja väsymys tullut, mutta
Mä oon nyt aika hyvillä fiiliksillä ja silleen niinku... No niin, joo, kamera taas kyykkäs, mutta olin siitäkö mä nyt olin sanomassa niin, että on nyt tosiaan tänä syksynä ollut silleen aika hyvillä fiiliksillä ja semmonen aika energinenkin on verrattuna tähän monneen edeltävään syksyyn, että nyt on niinku ihan oikeasti semmonen, on tullut lenkilläkin käytyä ja nyt tuli tää detoksi tässä piettyä vatsataudin muodossa hyvin voimakkaasti, niin tuntuu, että tääkin virkisti mieltä ihan kivasti. Mutta joo, kyllä me niinku, tästä kesästä opittiin taas todella paljon vesimelonin viljelyn osalta ainakin. Uskoisin, että varmaan ensi kesänä kokeillaan. Vesimelonit muuten, niitä kävi porukka ostamassa ihan kivasti tästä, että saatiin kaupaksikin niitä menemään. Ja minä nyt en niitä uskaltanut oikeastaan sen kummemmin käydä mainostamaan ja markkinoimaan, mutta ihan tolleen puskaradiolla niitä meni ihan kivasti, että vähän ajattelin silloin, että onko ne ihan kypsiä tai näin. Mutta sain tuossa kokeneemmilta viljelijöiltäkin semmoista kommenttia tästä kesästä vesimelonista, että on ollut hyvin hankala kesä saada vesimeloneita ihan kypsäksi asti, että on tosiaankin niin harvinaisen hankala siinä mielessä varmaankin just se, että se kesäkuu oli niin kylmä, että tämä jäi aika lyhyeksi, vaikka olikin lämmintä, mutta lyhyeksi jäi tämä lämmin jakso. Että se vesimeloni vaatii sen aika pitkän jakson, että yleensä on onnistunut kuulemma paremmin. Niin sehän nyt luo tietenkin uskoa, että sittenhän myö ensi kesänä varmaan vähän vesimelonia laitellaan ehkä kasvamaan, jos vaan elossa ja terveenä ollaan ja hommat rullaa. Mut joo, ensi kesälle varmasti sitten niin täytyy ottaa siihen joku kausityöntekijä ainakin noihin poimintahommiin. Muuta ei kyllä pärjää mitenkään. Itse poimintaa tullaan varmasti panostamaan entisestään ja muutenkin pyritään hoitamaan hommaa sitten paremmin, mutta minun mielestä ihan semmonen hyvä torjuntavoitto sanotaan niin kuin tänä kesänä siihen näin, että käytiin kuitenkin taas haukattiin sillä lailla aika iso pala näillä resursseilla ja etenkin työvoimalla, mitä meillä nyt oli käytettävissä, niin pärjättiin kyllä hyvin. Että kiitoksia vaan kaikille, ketkä on käynyt talakoissa ja muutenkin auttelemassa ja tietenkin kaikille, ketkä kävi itse poimimassa marjaa ja ostamassa marjaa ja näin. Hunajakesä oli haasteellinen siinä mielessä niin kuin sadon kannalta, että satohan jäi heikoksi. On semmoisia niin kuin hyvin vissiin tässä meidän valtakunnan tasolla niin vaihteli tämä sato, eli toisaalla ollut parempaa ja toisaalla huonompaa. Meillä Kesälahella kyllä niin kuin ei sattunut noita sadekuuroja, ei oikein yhtään. Eli tosi heikkoja satoja tuli sitten Kitten puolella siellä äitikotipaikalla Juurikassa, missä mulla on pesät, niin sieltä jopa antoi niin kuin selkeästi paremmin, että tässäkin oli jopa suurta vaihtelua, niin en sitten ihmettele, että jos jossain muualla päin Suomeen, niin on voinut tulla ihan hyviäkin satoja. Mutta kyllä nyt sen verran niitä pesiä kuitenkin, että jonkun verran sattoo sitten kertyi ja sitä nyt on ihan kivasti hunajakauppakin lähtenyt tässä käymään. Et kiitoksia vaan kaikille, ketkä olette edelleen meikäläisen hunajaa ostanut. Arvostan todella kovasti. Kannatatte sillä tavalla tätä meikäläisen elinkeinon harjoittamista ja tupettamista ja kaikkea. Että kiva juttu. Kiitoksia vaan. Mitäs nyt sitten vielä mulla tässä jäi sanomatta. Viime kesänä nyt on aika lailla käyty ja koluttu. No joo, kyllä mulla nyt on tarkoitus, niin kuin tupettamista on tarkoitus jatkaa. Aion ehkä panostaa kuitenkin just tähän tupettamiseen, eli kun pikkusen tuossa nyt niin kuin jotenkin on vähän ajatellut, että olisi pitänyt yrittää saada Instagramia ja tommosia Facebookiakin tehtyyn ja näin, mutta tämä tupettaminen on minulle semmoista hyvin luontevaa ja tämän tekeminen on helppoa ja näin. Tuommoinen Instagrami ja näin, niin itse en saa oikein siitä kiinni ja sinne jos käydään niitä lyhyt videoita tekemään, sama vähän niin kuin YouTubeinkin, niin se on jotenkin hyvin semmoista väkinäistä ja vääntämistä ja ei mulla sit se vähän niin kuin katsoo se mielenkiinto, että
Että tästä on tullut semmoinen oma juttu. Mä oon löytänyt sellaisen oman tyylin, millä mä teen tätä YouTubea. Eli tää on tietyllä tavalla vähän niin kuin aloitinkin silloin tekemään semmosena videopäiväkirjana. Ja ajattelin, että nyt pyrkisin palaamaan vähän niin kuin siihen, mitä oli jossain vaiheessa. Että ei se tarvi olla niin ihmeellistä. Tämä niin kuin kuvaileminen on kivaa ja näin. Ihan, jos nyt ei ihan päivittäin, mutta vaikka useastikin, niin välillä voi tulla semmoista ei niin merkityksellistä videota ja näin, jos kuvaaminen tuntuu kivalta. Ja sitten taas niin välillä voi tehdä vähän, jos haluaa vähän fiilistellä enemmän kameroita ja enemmän kokeilla editointia ja näin, niin sit voi tehdä semmoista pikkusen niin kuin yrittää tehdä laadukkaampaa videoa, mutta ei kiinnosta oikein niin kuin lähteä semmoiseen, että hirveän hienoa ja aina pitää olla joku hieno tarina tai näin. Se helposti menee siihen, kun sitä käy tekemään enemmän, että koko ajan käy miettimään, että täytyisi olla jollain tavalla parempi siinä ja kehittää sitä juttua. No totta kai minunkin niin kiinnostaa kehittää, kiinnostaa niin kamerat ja editointi ja tällaiset. Kiva viedä niin pikkuhiljaa sitä eteenpäin, mutta muuten niin pitäisi se edelleen silleen aitona ja rentona se meininki. Ja välillä voi tulla ihan semmoista plörinää, niin kuin nyt. Ja sitten välillä voi vaikka jotain konevideoa vähän niin kuin yrittää fiilistellä ja näin, mutta ei nyt ei ihan oikeasti ei kiinnosta lähteä hakemaan mitään elokuvameininkiä siihen, tai sitten sitä, että just, että täytyy nyt yrittää saada niitä tilaajia ja väkisin öyhöttää ja vouhottaa, että sitä saisi sitä kanavaa kehitettyä. Minusta tuntuu, että me ollaan, kun me teen omalla tällä tyylillä ja mulla on tämmönen rentotyyli tai niinku semmonen, mikä tuntuu itsestä rennolta, on myös niinku löytänyt sellaisen hyvän niinku tommosen katselijaporukan sinne, semmosen pysyvän, ketä kiinnostaa nämä ja sillä tavalla niin kun homma rullaa ihan kivasti. Totta kai sitten ei joka videon tarvi kiinnostaa kaikkia. Niin kuin just se, että ei tarvi yrittää miellyttää kaikkia, kun monilla on just se, että ne stressaa sit siitä, että no jos nyt joku ei tykkää tai näin. No ei siitä tarvikaan tykätä. Tekee vaan silleen, että miten itsestä on hyvä ja kyllä sieltä vaan yllättävän paljon löytyy sellaisia, ketä kiinnostaa aina. Välillä on sitten niitä, jotka haluaa vähän nillittää, että no ei tämmöistä, mutta se on vaan palaute muiden joukossa. Täytyy tehdä sitä hommaa niin kuin se itsestä hyvältä tuntuu. Just tuossa itse asiassa Maurin kanssa puhuttiin, kun Maurillakin on ollut vähän kiinnostusta niin kuin sisällön luomiseen ja milloin hän saisi tehdä oman YouTube-kanavan ja näin. Me sanoin, no et kyllä nyt saa ihan vielä tehdä, että täytyy sillä lailla meikäläisen valvonnassa olla vielä se homma, että kuitenkin se on niin kuin aika raadollinen tääkin maailma. Ja palaute voi olla aika ankaraakin ja lapsen voi olla sitä vaikea käsitellä. Mutta sanoin sitä Maurille, että niin kuin tietyllä tavalla valmistelin, että jos jossain vaiheessa kiinnostaa ja näin, niin sitä palautetta voi tulla vaikka minkälaista. Ja on sitä tullut minullekin, mutta siis kyllähän on siitä aika onnellisessa asemassa, että kun katsoo kommenttikenttää, niin siis todella fiksuu porukkaa, ketkä antaa sitä palautetta. Niitä on kyllä niin kuin pääsääntöisesti mukava ja lukea. Että ihan joku semmonen, joskus tulee joku, jolle tuntuu olevan vähän vaikeeta, niin haluaa sitten purkaa sinne omaa pahaa oloa, mutta ei se niinku, on hirveän, minulla on niinku jotenkin hirveän vaikea sitä ottaa jotenkin vakavasti, jos joku jonkun nimimerkin takkaa kirjoittaa kuin ihminen, ketä minä en tunne. Niin minkä takia mun pitäisi jotenkin ahdistua sellaisen ihmisen nillittämisestä? Hän ei tunne minua, minä en tunne häntä.
Vähän niin kuin tämmöisiä asioita yritin tosiaan Maurillekin selittää, että ei niistä kannata. Ja sitten niin kuin hyvin monesti voi olla, että siellä on semmoisia niin kuin vastapuolella tai kirjoittajalla on niin kuin ihan henkisiä, psyykkisiä ongelmia ja niitä sitten puretaan siellä internetissä, koska siellä pystyy silleen kivasti kasvottomasti niitä purkamaan, niin ei niitä pysty niinku ottamaan jotenkin vakavasti. En ainakaan itse pysty, ja sitä yritin niinku just Maurillekin sanoa, että jos joskus innostut ja joskus kokeilet, niin kannattaa vaan ajatella niin. Jos on jotakin nuorisoa, jotka nillittää, niin monesti se on semmoista kateutta esimerkiksi siitä, että itse ei uskalleta tai voida tai näin kokeilla. Ja no, se on ehkä kateellisuutta tai tyhmyyttä tai voi olla jopa sitten, että molempia. Mutta niin, eihän tästä niin kuin meikäläisen sisältö on sellaista, että tietysti siitä on ehkä aika vaikea provosoitua, että mä en hirveästi täällä ota kuitenkaan kantaa mihinkään politiikkaan tai mihinkään tämmöisiin kysymyksiin, josta nyt tarvitsisi käydä sitten vääntämään ja nillittämään. Ne on kuitenkin sellaisia asioita, jokaisella on niistä omat mielipiteensä. Se on ihan sama, mitä meikäläinenkin on mieltä ja mitä me täällä nillittäisin, niin sillä ei ihan hirveästi ole vaikutusta tähän meikäläisten yhteiskunnan pyörimiseen. Niin turha niistä käydä sen kummemmin sitten avautumaan. Tosin siis tiedostan myös hyvin sen, että jos haluaisin, että kanava pitäisi saada kasvamaan ja reilusti katseluita ja hommat niin kuin näin, että se tuottaisi maksimaalisesti, niin varmaan olisi kaikista viisainta käydä juopottelemaan ja öyhöttämään, tai sitten ainakin öyhöttämään, tai just näin, että semmoinen niinku show vetäminen, niin sillähän niitä saa, mutta kun ei niinku meikäläiselle, kun sen homman pitää olla jotenkin mielekästä ja mukavaa, niin emme usko, vaikka me sillä saisi enemmän rahaa, niin jos se sit ei olisi oikeasti, en tuntisi oikein sitä omakseni ja se ei olisi mukavaa, niin emme sitä hirveän pitkään jaksaisi tehdä. Että hyvä, että on kuitenkin tällainenkin aika lailla semmoinen vakioporukka löytynyt, joka haluaa meikäläistä seurata ja ketä nämä meikäläisen höpinät kiinnostaa, niin olen todella tyytyväinen siihen ja kiitollinen siihen ja olen kiitollinen kaikista katseluista ja kaikista tykkäyksistä ja kaikista uusista kanavan tilaajista ja näin, että hommat on kuitenkin tähän asti mennyt eteenpäin ja kanava on kasvanut ja näin, niin pyritään, että homma kasvaa ja roilottaa eteenpäin. Tästäkin nyt sitten eteenpäin, varmaan joo. Musta tuntuu, että tästä nyt jo aika pitkä video tulee. Vitsi, kun me alan päästä vauhtiin, niin nämä alkaa varmaan rönsyillä nämä hommat ja tätä juttua riittäisi varmaan niin kuin moneksi tuntiin. Mutta musta tuntuu, että me laitetaan tähän nyt paussi ja ehkä me sitten tehdään näitä saunavideoita jatkossakin, jos meikäläisellä alkaa tälleen kielen kannat irtoamaan, että jaksaa oikeasti höpötellä. Niin. Se tuli mieleen, että me en ole yhtään liveä vielä pitänyt YouTubessa. Olisiko liveille kiinnostusta, niin voitte laittaa vaikka sinne kommenttikenttään palautetta, jos kiinnostaisi. Ja saa laittaa ihan ehdotuksia, että minkälaista liveä ja näin. En tiedä. Ei mulla siitä silleen, en ole koskaan pitänyt, miten sitä kannattaisi. No, sit vaan liveä pyörimään ja höpötellään. Mutta joo, siihen liittyen voi laittaa kommenttia näin. Kiitoksia erittäin paljon videon katselusta. Pistäkää videolle peukkua, jos tykkäsitte ja nyt saa kommentoida. Ja joku, joka on tälle
kanavalle nyt ensimmäistä kertaa eksynyt, tai jos olet jo kanavaa seurannut, etkä ole vielä tilannut, niin tilaa kanava. Ei kun palaamme taas seuraavan videon parissa. Morjes!